Tervetuloa kuuntelemaan Raamattotuntia avaimia vanhaan testamenttiin 4, syntiuhri ja vikauhri. Minä olen pastori Juuso Mäkinen Suomen evankelis-luterilaisesta lähetyshiippakunnasta. Olen meidän Vantaan ja Lohjan seurakuntien pastori. Tällä Raamattuopetusluentosarjalla on tarkoitus antaa työkaluja Raamatun ymmärtämiseen. Aiheet ovat vanhan testamentin kannalta tärkeitä, usein toistuvia, jotka näkyvät vahvasti myös uudessa testamentissa. Tässä on 5 teemaa Mooseksen kirjoista ja vanhan testamentin uhri Jumalan palveluksesta. Ja tänään on vuorossa 4. teema, syntiuhri ja vikauhri. Jos sinua kiinnostaa saada lyhyt kirjallinen yleiskatsaus Raamatun uhreihin, niin käy katsomassa luterilainen.net-sivustolla hakusana uhri. Siellä on lyhyt esittely uhreista sekä vanhassa että uudessa testamentissa. Ennen kuin käymme katsomaan itse uhreja, niin lyhyesti vilkaistaan jälleen tätä kontekstia. Eli tässä on tosiaan nykyaikainen jäljennös ilmestysmajasta, eli siitä telttapyhäköstä, jonka Herra käski israelaisten Siinailla rakentaa. Tämä on turisteja varten tehty kopio, ja siinä on moni asia myös vähän toisin kuin siinä alkuperäisessä, mutta saatte kuvan, minkä kokoinen se nyt kutakuinkin on ollut. Ja nyt vilkaistaan taas lyhyesti myöskin tätä rakennetta, eli mitä kaikkea sillä tapahtui. Täällä on ensiksi tämä esipiha, jossa tämä itse veriuhrien uhraaminen tapahtui, nimittäin tässä polttouhrialttarilla. Sitten lisäksi täällä oli tämä vaskiallas, jossa papit pesivät jalkansa ja kätensä ennen pääsyä alttarin luo tai pyhään tuomaan Israelin kansan kiitosuhreja. Ja tänne pihalle sai tosiaan tulla kaikki israelilaiset. Mutta sitten tietyissä syntiuhreissa sitä syntiuhrin verta tuotiin aina tänne pyhään asti tai jopa kaikkein pyhimpään asti. Eli normaalisti täällä pyhässä ei uhrattu veriuhreja, vaan siellä papit toivat tietyt asiat Israelin kansan kiitosuhreina. Eli siellä oli ruumiin uhria kuvastavassa nämä 12 näkyleipää kultaisella pöydällä, koska ruoka liittyy ruumiiseen ja se on myöskin ruumiin työllä aikaan saatu. Sitten siellä oli kultainen lampun jalka, jonka jatkuvasti palava valokuvas sielun antamista Herran palvelukseen. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että ihmisen henki on Herran lamppu. Ja sitten kolmas oli tämä suitsutus, joka kuvasi rukousta ihmisen hengellistä yhteyttä Jumalaan. Ja tietyissä uhreissa, nimittäin papin ja koko kansan sovitusuhreissa, syntiuhrin verta tuotiin aina tähän suitsutusalttarille asti. Palaamme siihen sitten kohta oikeassa kohdassa. Ja lisäksi sitten kerran vuodessa suurena sovituspäivänä ylipappi toi sen suuren sovituspäivän syntiuhria aina tänne kaikkein pyhimpään asti, missä normaalisti ei saanut kukaan käydä. Ja siellä oli tämä liiton arkku, eli liiton arkki, joka sisälsi Jumalan liiton, eli 10 käskyn taulut, ja sen päällä armoistuimen, eli tuon arkun kannen, jossa oli 2 kerubia, jotka siivillään varjostivat kannen keskikohtaa, jossa Jumala sitten ilmestyi ja puhui Moosekselle. Siellä pimeydessä Herra kohtasi kansansa, ja tänne kaikkein pyhimpään liiton arkin kannelle ylipappi vei suurena sovituspäivänä uhrin verta. Palaamme näihin sitten seuraavissa dioissa. Tämä sama dia on ollut polttouhri- ja teurasuhridiassa, mutta kertauksen vuoksi on hyvä tämäkin käydä läpi. Eli veriuhrit eli sovitusuhrit vanhassa testamentissa, mistä niissä olikaan kyse. No nyt uhreja on olemassa vain 2 päälajia. Ensiksi veriuhreja eli sovitusuhreja, joissa sijainen antaa lihansa ja verensä, eli elämänsä kuolemaan toisen puolesta.
Ja toiseksi on olemassa verettömiä, eli kiitosuhreja, joita jo sovitetut uhraavat merkiksi siitä yhteydestä Jumalaan, johon he ovat veriuhrin kautta päässeet. Tämähän on itse asiassa ihan ilmeistä, kun katsoo tuota ilmestysmajan rakennettakin, että pyhässä ja kaikkein pyhimmässä ei tuoda uhrata sovitusuhria, vaan siellä tuodaan kiitosuhria, eli sovitusuhrin kautta kuljetaan Jumalan yhteyteen. Herra itse oli sanonut, lihan sielu on veressä ja minä olen sen teille antanut alttarille, että se tuottaisi teille sovituksen. Sillä veri tuottaa sovituksen, koska sielu, eli elämä, on siinä. Sovitusuhri oli siis jo vanhassa testamentissa Jumalan teko, ei ihmisen, vaikka ihminen tuo uhrieläimen ja pappi uhraa sen. Ja tämä selittää nyt myös sen profeettojen kritiikin israelaisten uhreja kohtaan, kun israelaiset tekivät Jumalan valmistamista uhreista omia tekojaan. Sama kritiikki soveltuu ihan suoraan myöskin siihen ajatukseen esimerkiksi, jota monissa katolisissa kirkoissa on, että ehtoinen olisi meidän uhrimme. Ei ole. Se on Kristuksen kertakaikkisen uhrin jakamista, mutta häntä ei enää uhrata. Ja silloin kun ihmiset tekee Herran uhrista oman tekonsa, niin silloin on aina kyse syvästä lankeamuksesta ja luopumuksesta, hyökkäyksestä Jeesuksen ristiä vastaan. Veriuhrissa on kolme puolta. Ensiksi se poistaa syyllisyyden, kun sijainen kärsii rangaistuksen. Ja silloin uhrikultissa veren merkitys, nimenomaan sen vihmominen alttarille, korostuu. Ja näin käy syntiä vikauhreissa. Toiseksi veriuhri hankkii takaisin Jumalan suosion, jonka synti on riistänyt syntiseltä. Ja silloin uhrieläimen polttaminen suloiseksi tuoksuksi korostuu, ja näin tapahtui vanhan testamentin polttouhrissa. Kolmantena sovitusuhri palauttaa synnin rikkoman yhteyden Jumalaan, Jumalan temppelin ja Jumalan kansaan. Ja silloin uhriateria korostuu, ja näin tapahtui vanhan testamentin yhteysuhrissa. Ja tietyissä erityistapauksissa, esimerkiksi Aaronin ja hänen poikiensa ja ilmestysmajan vihkimisessä sekä Aaronin ensimmäisessä uhrissa, uhrattiin peräkkäin kaikki kolme sovitusuhria, synti, poltto ja yhteysuhri, niin että nämä veriuhrin kaikki aspektit tulivat esiin. Ja tällä raamatutunnilla katsotaan siis synti- ja vikauhreja, mistä niissä oikein oli kyse. Poltto- ja teurasuhrin kanssa piti tuoda kiitosuhriksi öljyn sekoitettuja lestyjä jauhoja, ruokauhriksi ja viiniä juomauhriksi. Mutta synti- ja vikauhreihin, joita tänään käsitellään, ei liittynyt kiitosuhria, koska niissä oli korostetusti kyse sijaissovituksesta ja katumuksesta, ja silloin tämä kiitoselementti jäi uhriliturgiassa pois. Yleensä uhrattiin ensin syntiuhri ja sen jälkeen poltto- ja teurasuhri ja kiitosuhreineen, eli ensin sijaisenon vuodatettava verensä, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme. Jumalan mielisuosio on saatava hänen kauttaan takaisin, ja yhteys pyhään, mikä myös toteutuu hänen kauttaan, on palautettava, ja vasta sitten me voimme vastata kiitosuhrein. Hebreaksi ei ole olemassa sanaa synti uhrille, vaan käytetään yksinkertaisesti sanaa synti, hatath. Kun syntinen laski kätensä uhrieläimen päälle, eläimestä tuli uhraajan synti, jota kohdeltiin niin kuin Jumala kohtelee syntiä, eli se tuhottiin. Ja niinpä syntiuhrin uhraaminen on hebreaksi synniksi tekemistä. Eli Paavali puhuessaan Jeesuksesta käyttää suoraan vanhan testamentin syntiuhrikieltä, kun hän kirjoittaa sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Ja niin sitten kaikki syntiuhrisäädökset loppuvat lauseeseen, kun pappi on toimittanut hänelle sovituksen hänen rikkomuksestaan,
annetaan hänelle anteeksi. Siis tätä samaa ilmaisua ei käytetä vaikka poltto- ja yhteysuhrien yhteydessä. Polttouhrissa toistuu useamminkin tämä, että se uhrataan suloiseksi tuoksuksi tai rauhoittavuuden tuoksuksi, mutta syntiuhrissa hänelle annetaan anteeksi. Että eli on korostetusti kyse syntien anteeksi antamuksesta sitä kautta, että toisesta sijaisesta tulee minun syntini ja hän kärsii sen kohtalon, joka minun syntini on ansainnut. No silloin, kun ilmestysmajan alttari vihittiin syntiuhri sonnein, ei soinnein, niin kuin tuossa virheellisesti lukee, vaan sonnein käyttöön, tai spitaalinen talo puhdistettiin lintuuhrein, ne kirjaimellisesti hebreaksi puhdistettiin synnistä. Ja nyt tästä voimme oppia aika paljonkin. Synti ei ole ainoastaan moraalinen erehdys ja syyllisyys, se ei ole ainoastaan perustava turmelus, tai ainoastaan demoninen tuhovoima, se on kaikkea näitä kyllä, mutta se on lisäksi kultillista epäkelpoisuutta, pyhyyden vastakohta. Ja sen takia jonkun on tultava minun synnikseni, kärsittävä minun rangaistukseni ja annettava elämänsä minun puolestani, jotta voin olla tekemisissä Jumalan kanssa. Tästäkin on kyse synnissä. Eli ei vain kyse oikeasta ja väärästä, vaan siitä, että miten minä voin päästä Jumalan yhteyteen. Sen takia käytetään tällaista ilmaisua, että jopa joku ihan eloton esine puhdistettiin synnistä, kun se piti pyhittää, että se voidaan tuoda Jumalan yhteyteen, hänen käyttöönsä. Syntiuhrisäädöksissä sanotaan, että se voitiin uhrata vain synnin puolesta, joka tapahtui erehdyksestä tai eksymyksestä, shagaga, tai niin kuin vanhan testamentin kreikankielinen käännös sen kääntää akusios, eli ei vapaaehtoisesti. Toisin sanoen, vain syntinen, joka katuu syntiään, voi olla osallinen sovitusuhrista. Ja tämän vastakohta taas, mikä tulee tuossa 4. Mooseksen kirjan luvussa 15 esiin, niin on se, että joku rikkoi kohotetulla tai ylpeällä kädellä. Eli tahallaan, päättäväisesti, vapaaehtoisesti ja omasta tahdostaan. Tästä hebrealaiskirja käyttää sitten juuri tuota sanan akusios vastakohtaa hekusios, eli tahallaan, päättäväisesti, vapaaehtoisesti, omasta tahdostaan. Jos me tahallaan teemme syntiä, niin ei ole enää uhria meidän puolesta. Vanhassa testamentissa tämä tarkoitti, tai kuvataan sitten tällaisia keissejä esimerkiksi, että tämä kohotetulla ylpeällä kädellä, eli tahallaan, päättäväisesti, vapaaehtoisesti synnin tekeminen on sitä, että esimerkiksi rienaa Jumalan nimeä, halveksi hänen sanansa ja käskyjään ja teki esimerkiksi töitä sapattina, niin silloin hänen tällaisen ihmisen puolesta vanhassa testamentissa ei uhrattu syntiuhria, vaan hänet hävitettiin kansastaan. Eli kaiken muun voi saada anteeksi, mutta katumattomuus ja epäusko, jotka näkyvät synnin jatkuvana päättäväisenä harjoittamisena, ovat synti, joka on kuolemaksi. Uudenkin testamentin mukaan. Silloin ihminen itse on kykenemätön ottamaan vastaan Kristuksen sovitustyötä. Eli ei ole kyse siitä, etteikö Jeesus tämänkin synnin ja tämänkin synti sen puolesta ole kuollut. Kyllä on. Vaan siitä, että ihminen itse niin kauan kuin hän pysyy tässä synnissä, niin ei voi omistaa Kristusta katuvalla ja uskovalla sydämellä. Syntiuhri eläimistä. Kaikki vanhan testamentin uhrieläimet, joita oli nauta, vuohi, lammas, metsäkyyhkynen ja kyyhkynen, olivat kotieläimiä tai kodin piiristä tulleita eläimiä. Eli me olemme kalliisti ostetut uhraja todella koki sen omassa itsessään, omassa kukkarossaan, omaisuudessaan, että hän joutui tekemään uhrauksen. Ja näin toiseksi se kertoo meille siitä, että puolestamme voi kärsiä vain kaltaisemme, vain omaisemme, vain veljemme.
Tietysti eläinten kohdalla tämä oli hyvin vaillinaista, mutta Jeesuksessa sitten näemme tämän täydellisenä. Kaikkien näiden vanhan testamentin uhrieläinten piti olla täydellisiä eli terveitä, vailla näkyviä vammoja ja ei kuohittuja, eli elinvoimaisia ja lisääntymiskykyisiä. Tämä kertoo meille siitä, että vain täydellinen voi ottaa kantaakseen sairautemme ja kuolemamme. Kristus on virheetön ja tahraton karitsa. Hänestä käytetään ihan tätä uhrilain kieltä. Ja nyt sitten syntiuhrina käytettiin kaikkia näitä uhrieläimiä. Eläimen laatu ja sukupuoli riippuivat uhrajan asemasta Jumalan kansassa. Mitä merkittävämpi asema, sen arvokkaampi uhri. Ensiksi, jos voideltu pappi eli ylipappi tai koko Israelin seurakunta rikkoi, uhrieläimenä oli sonni, joka oli paras uhrieläin ja sitten vielä uros. Ja viimeksi tai sillä kerralla, kun puhuttiin myöskin papeista, niin puhuttiin, että Jumalan kansan johtajana pappi oli esikuva pastoreista. Ja niinpä me sitten voimme tästä sanoa, että pastori Uudessa testamentissa on vastuussa koko seurakunnasta ja sen Jumalan palveluksesta. Niin kuin tässä nähdään, että ylipapin ja seurakunnan rikkomus on samanarvoinen. Toiseksi, jos koko Israelin seurakunta jätti tekemättä jotain, mitä Herra oli käskenyt, eli tällainen laiminlyönnin synti, niin silloin piti uhrata vuohipukki syntiuhriksi ja sonni polttouhriksi. Siis laiminlyöntikin on Raamatun mukaan synti, joka vaatii sovitusta. Niinpä vanhoissa synnin tunnustuskaavoissa sanotaankin, että tunnustetaan kaikki, mitä olemme rikkoneet ajatuksin, sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Sitten kolmanneksi, jos ruhtinas, eli kansanjohtaja, rikkoi, hänen piti tuoda vuohipukki, joka oli siis toisiksi paras eläin, ja sitten lisäksi uros. Ja sitten jos joku sielu maan kansasta, eli tavallinen israelilainen, rikkoi, hänen piti tuoda naaras vuohi tai uuhi, eli siis naaras lammas. Se oli siis naaras, jota pidettiin vähemmän arvokkaana kuin uros tässä Raamatun hierarkisessa käsityksessä, jossa mies on vaimonsa pää ja niin edelleen. Sitten jos tavallinen israelilainen oli niin köyhä, että hänellä ei ollut varaa vuohen tai lampaaseen, hänen piti tuoda kaksi kyyhkystä tai kyyhkysen poikaa, toinen syntiuhriksi ja toinen polttouhriksi. Ja sitten jos hän oli aivan rutiköyhä, niin että hänellä ei ollut varaa mihinkään eläimeen, niin hän sai poikkeuksellisesti tuoda syntiuhriksi lestyjä jauhoja. Eli tässäkin vanha testamentti haluaa meille kertoa, että kaikkein kurjin ja köyhinkin tarvitsee sovitusta ja se on hänelle myös tarjolla. Niin kuin virressä lauletaan, armo kuuluu sulle juuri, sulle raukka kurjinkin. Sitten katsotaan ylipapin ja Israelin seurakunnan syntiuhreja. Silloin uhrattiin tosiaan arvokkain uhrieläin, eli sonni. Alkuosa uhriliturgiaa oli sama kuin poltto- ja yhteysuhrissa, eli ylipappi, tai jos kyseessä oli koko seurakunnan rikos, seurakunnan vanhimmat, eli kirjaimellisesti parrakkaat, toivat uhrieläimen ilmestysmajan ovelle. He tukivat kätensä eläimen päälle niin, että siitä tuli Israelin synti. Taluttivat eläimen polttouhrialttarin luo ja vilsivät sen kurkun auki. Pappi otti veren talteen uhrimaljoihin. Veren pirskottaminen ja merkitys on korostunut. Ylipappi vei sitä verta uhrimaljassa sisälle ilmestysmajaan, mitä siis ei tehty polttouhrissa eikä yhteysuhrissa. Pappi kastoi sormensa vereen ja pirskotti sitä 7 kertaa Herran, eli kaikkein pyhimmän esiripun edessä. Verta ei siis viety vain esipihan polttouhrialttarille, vaan pyhään, koska ylipapin tai koko seurakunnan lankemus
ei ollut ainoastaan katkaissut rikkoneen tai rikkoneiden yhteyttä pyhän lakkaamattoman kiitosuhrin, vaan tehnyt sen koko sen kiitosuhrin vaaranalaiseksi, saastuttanut senkin. Ja sen takia sitä verta piti tuoda sinne niin kuin Jumala yhteyden paikkaan asti. Pappi sitten siveli verta pyhässä esiripun edessä olevan suitsutusalttarin sarviin. Eli ylipapin tai koko seurakunnan lankeamus oli estänyt joka aamu ja ilta uhrattavan suitsutusuhrin, eli se oli rikkonut kansan rukousyhteyden Jumalaan. Ja näin on myös meidän kohdallamme, että me voimme palvella Jumalaa ja rukoilla vain Jeesuksen nimessä, eli Jeesuksen uhrista osallisina. Ilman Jeesusta ihminen ei voi oikeasti rukoilla. Ja loput verestä pappi sitten vuodatti tavalliseen tapaan polttouhri alttarin juurelle. Kuten yhteysuhrissa, pappi poltti syntiuhrieläimen, eli sonnin, parhaat osat, eli kaiken rasvan, munuaiset ja maksan lisäkkeen alttarilla. Munuaiset kuvasi sisimpiä mielenliikkeitä ja maksan lisäke liittyi sanana kunniaan ja yltäkylläisyyteen, eli uhrin paras osa kuuluu Herralle. Ja nyt, koska eläin oli koko kansan synti, edes papit eivät saaneet syödä eläimen lihaa, kuten muissa synti-, vika- ja yhteysuhreissa, vaan tämä synti hävitettiin. Se poltettiin siis nahkoineen, lihoineen, päineen, jalkoineen, sisämyksineen ja rapoineen leirin ulkopuolella puhtaassa paikassa, johon uhri tuhka oli tapana viedä. Ja näin sitten hebrealaiskirja sanoikin, että koska Jeesus kärsi koko kansan puolesta, hän kärsi meidän syntinämme pyhän kaupungin ulkopuolella. Sitten katsotaan ruhtinaan ja tavallisen israelilaisen syntiuhreja. Ruhtinaan oli tuotava urosvuohi, tavallisen israelilaisen taas naaras vuohi tai naaras lammas. Tämäkin kertoo meille siitä, että esivallalla ja johtajilla on suurempi vastuu kuin alamaisilla ja työntekijöillä. Jälleen alkuliturgia on sama kuin muissakin sovitusuhreissa, eli rikkonut, toi eläimen ilmestysmajan ovelle, tuki kätensä eläimen päälle niin, että siitä tuli hänen syntinsä, talutti eläimen polttouhrialttarin luo ja vilsi sen kurkun auki, ja pappi otti veren talteen uhrin maljoihin. Ja nyt tietyissä tapauksissa uhrajan piti eläintä tuodessaan tunnustaa syntinsä, tuodessaan uhrieläimensä uhrattaviksi. Ja näin se on ripin ennakkokuva. Ripissähän on kaksi osaa, niin kuin katekismusta opimme. Ensiksi tunnustetaan synnit ja toiseksi otetaan rippi isältä vastaan synnin päästö eli anteeksi antamus, ikään kuin sen lausuisi Jumala itse. Eli tässäkin on synnin tunnustus ja sitten turvautuminen uhriin, jonka sitten Uudessa testamentissa meille välittää synnin päästö. Ne tapaukset, joissa syntiuhriin liittyi synnin tunnustus, olivat se ensinnä, että uhraja oli kuullut kirouksen äänen, kun jossain riita-asiassa oli kirouksen uhalla vaadittu asiasta tietäviä ilmoittamaan tietämänsä, mutta hän oli vaiennut. Eli auttamatta jättäminen, laiminlyönnin synnit vaativat tunnustuksen. Ja niinpä tuo Raamatun viite Matteus 25 viittaakin Jeesuksen kuvauksen viimeisestä tuomiosta, jossa juuri vuohien laiminlyönnit ovat se syy. Tai Herra luettelee ne lähettäessään heidät pois luotaan kadotukseen. Toinen tapaus oli se, että uhraja oli koskenut johonkin kultillisesti saastaiseen, esimerkiksi eläimen raatoon tai spitaaliseen ihmiseen, ja saastunut siitä itsekin. Eli hän ei ollut varjellut itseään niin, ettei maailma saastuta. Kolmas tapaus oli se, että hän oli ajattelemattomasti vannonut Herran nimessä tekevänsä jotain, mitä ei sitten aiokkaan tai voikaan toteuttaa, eli huulten synnit. Näistä kolmesta
synnin tunnustustapauksesta näemme, että monenlaisia asioita voi myös Uudessa testamentissa ripissä tunnustaa. Laiminlyönnin synnit, auttamatta jättämiset, se, ettei ole varjellut itseään niin, ettei maailma saastata, ja huulten synnit. Mutta myöskin ruhtinan ja tavallisen israelaisen kohdalla syntiuhrissa veren virskottaminen ja merkitys oli korostunut. Ja niin pappi siveli verta polttouhrialttarin neljässä kulmassa oleviin sarviin. Siellä oli siis sellaiset sarvet alttarin neljässä kulmassa. Pappi vuodatti sitten loput alttarin juurelle, kuten muissakin uhreissa. Eli tämä kuvasi sitä, että synti uhkasi uhrajan osallisuutta alttarista, ja sen takia pappi siveli verta alttarin huipentumiin, siis näihin sarviin. Siis syntien anteeksiantamus on todella nytkin tarjolla, mutta ei meillä vain osittain tai hetkeksi niin kuin näiden uhrien kautta, vaan Jeesuksen Kristuksen uhrin kautta. Ja jos sinun on sitä vaikea uskoa tai ymmärtää, niin tule ja tunnusta ripissä pastorillesi syntisi. Niin saat Jeesuksen veressä julistetun, Jeesuksen työn nojalla julistetun synnin päästön, niin saat vakuuttua siitä, että Herramme sovitusuhri, Herramme sovitustyö koskee myös sinua. Lopuksi pappi sitten poltti uhrieläimen kaiken rasvan alttarilla, eli uhrin paras osa kuuluu jälleen Herralle. Synti- ja vikauhrit olivat korkeasti pyhää. Eli kun ruhtinas tai israelainen toi tällaisen syntiuhrin, niin papit söivät lopun uhrieläimen pyhässä paikassa ilmestysmajan esipihalla. Ja Mooses selitti tätä Aaronille näin. Hän, eli Herra, on antanut sen, eli syntiuhrin lihan, teille, eli papeille, kantaaksenne seurakunnan syntivelan, sovittaaksenne heidät Herran kasvojen edessä. Eli syömällä syntiuhrin papit tavallaan söivät synnin pois. Ja samalla se tietysti oli myös papin palkka. Hän eli uhrista. Kristuksesta me tästä opimme, että hän on kuolemallaan niellyt kuoleman. Hän on syönyt pois meidän syntimme ja antaa ehtoollisella syntiuhrinsa meille syötäväksi. Mutta me emme otakaan siinä hänen syntejään kannettavaksemme, vaan hän meidän. Koska synti- ja vikauhri eläin oli korkeasti pyhä, sitä ei saanut käsitellä miten sattuu. Jos joku koski sen lihaan, hänestä tuli pyhäkölle pyhitetty. Eli häntä olisivat koskeneet kaikki pappeja koskevat pyhyyttä vaativat säädökset, mikä oli hankalaa ja siksi vältettävää. Jos tämän uhrin verta pirskui vaatteelle, se piti pestä pyhässä paikassa. Jos se keitettiin saviastiassa, astia piti rikkoa, koska sitä uhrin lientä ja muuta tarttui sit siihen astiaan. Se uhrin pyhyys tarttui. Se esti sen käytön. Eli tällä tavalla tämä pyhyys tarttu kosketuksesta ja sitä ei pitänyt levittää sellaisiin paikkoihin, mihin se ei kuulunut. Ja näin sitten oli kuitenkin vielä se keissi, että jos tämä uhri keitettiin pronssiastiassa, niin astia piti hangata puhtaaksi ja huuhtoa vedellä. Kaikki tämä opettaa meille huolellisuutta siis siitä, miten me suhtaudumme pyhiin asioihin, Jumalan sanaan ja pyhiin sakramentteihin. No sitten, jos israelainen oli köyhä, hän toi kaksi kyyhkystä tai kyyhkysen poikaa, toisen syntiuhriksi ja toisen polttouhriksi. Pappi väänsi syntiuhri linnulta niskat nurin, pirskotti sen veren alttarin kylkeen ja pusersi veren alttarin juurelle. Polttouhri kyyhkysen veri vuodatettiin alttarin juurelle ja se poltettiin kokonaan alttarin tulessa. Ja sitten jos israelainen oli aivan rutiköyhä, hän sai poikkeuksellisesti tuoda syntiuhriksi lestyjä jauhoja. Jauhoista jätettiin pois öljy,
joka Raamatussa on pyhän hengen ja hyvinvoinnin symboli, sekä suitsuke, joka kuvaa rukousta. Nämä olisi kuulunut uhrata myös, jos jauhoja olisi tuotu ruokauhriksi. Ja tällä tavalla, kun rutiköyhä ihminen toi syntiuhriksi ainoastaan jauhoja, niin siinä sitten korostui kiitoksen ja rukouksen sijaan kärsimys ja katumus. Nämä siemenet, joista jauhot tuotiin, oli puhdistettu pahasta, eli akanat oli seulottu pois. Se siemen oli niin sanotusti kärsinyt ja kuollut, kun se oli jauhettu, niin että sitä saattoi tulla syntiuhri. Ja näin tämä jauho viittasi Kristukseen, joka on vaimon siemen ja vehnän jyvä, joka putoaa maahan ja kuolee tuottaakseen hedelmänä ikuisen elämän. Pappi poltti jauhoista muisto-osan alttarin tulessa, samoin kuin ruokauhrissa. Eli nämä jauhot oli tässä tapauksessa sitten rikkoneen sijaisena alttarin tulessa. Ja lopuista jauhoista tehdyt leipomukset papit söivät korkeasti pyhänä, kuten muissakin synti- ja vikauhreissa. Sitten mennään syntiuhrin erityistapaukseen, eli suuren sovituspäivän syntiuhriin. Suurena sovituspäivänä, joka oli siis 7. kuukauden 10. päivä, osuu meidän alkusyksylle, silloin uhrattiin erityinen syntiuhri tavallisten pienempien juhlien juhlauhrien lisäksi. Eli siis tämä pienemmät juhlauhrit oli siis yksi sonni, yksi pässi ja 7 vuoden vanhaa karitsaa ruoka- ja juomauhreinen sekä syntiuhripukki. Mutta sitten lisäksi oli tämä erityinen suuren sovituspäivän syntiuhri, jota me katsomme nyt. Tämän uhrin aluksi ylipappi peseytyi vedessä, mikä on kasteen vertauskoa. Ja hän puki juhlallisen ylipapin puvun sijaan ylleen vaatimattomamman pellava-ihokkaan. Pellava alusvaatteen, pellava vyön ja pellava turbaanin. Eli näissä tavallisissa ylipapin vaatteissa oli lisäksi kultaa ja monenlaisia punasävyjä ja jalokiviä ja kaikkea hienoa, mutta nyt kun oli kyseessä suuren sovituspäivän uhri, niin kaikki oli yksinkertaista harmaata pellava vaatetta. Ja tuo pellava ihokas sana vielä, mitä siellä käytetään, niin se on sama sana, jota käytetään Jeesuksen ihokkaasta. Eli tässä jo ylipapin asussa korostuu yksinkertaisuus ja katumus, ja nämä jo vaatteetkin viittaa sitten Kristukseen, jonka vaatteet jaettiin, kun hän roikkui ristillä meidän puolestamme. Ensiksi ylipappi uhrasi sonnin syntiuhriksi itsensä ja huoneensa puolesta. Hän otti sitä varten hiilipannun täyteen tulisia hiiliä alttarilta ja kämmenensä täyteen hyvän hajuista suitsuketta. Hän pani suitsukkeen pannulle ja meni sisään kaikkein pyhimpään niin, että suitsuke pilvi peitti lain arkin armoistuimen, jotta hän ei kuollut. Eli syntinen ei kestä nähdä Jumalan kirkkautta. Vain Kristuksessa sovittajassa me katselimme hänen kirkkauttansa ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Vain Jeesuksessa me voimme katsella Jumalaa kasvoista kasvoihin, niin kauan kuin olemme vielä tässä elämässä. Pappi pirskotti syntiuhrisonninsa verta kerran armoistuimen päälle ja 7 kertaa maahan sen eteen. Eli vasta itse sovitettuna pappi saattoi uhrata kansan puolesta. Ja hänen piti sitä varten mennä sinne kaikkein pyhimpään. Ja nyt sen takia vasta Kristus, joka on todella synnitön pappi, pystyi todella myöskin sovittamaan. Koska hänen ei tarvinnut enää uhrata omasta puolestaan niin kuin kaikkien muiden ihmisten. Sen jälkeen, eli hankittuaan itselleen sovituksen, ylipappi otti 2 pukkia israelaisten seurakunnalta ja asetti ne Herran eteen ilmestysmäen ovelle. Hän heitti niistä arpaa. Toinen tuli Herralle ja toinen Asaselille. Sen nimen merkityksestä
Raamatun tutkijat kiistelee tai on epävarmoja. Todennäköisimmin se tarkoittaa pois pantua tai pois ajettua. Ja se on tuossa selkeästi erämaan demonihahmo, siis saatanan edustaja. Ylipappi sitten uhrasi Herralle tulleen syntiuhripukin ja vei sen verta kaikkein pyhimpään samalla tavalla kuin oli tehnyt omalle syntiuhrisonnilleen. Näin hän toimittakoon pyhäkölle sovituksen israelilaisten saastaisuudesta ja heidän rikoksistaan, olivatpa heidän syntinsä minkälaiset tahansa. Näin hän tehköön myös ilmestysmajalle, joka on heidän tykönänsä keskellä heidän saastaisuuttansa. Eli ylipappi Jeesus, joka vei verensä ei maanpäälliseen, vaan taivaalliseen kaikkein pyhimpään, sai aikaan täydellisen sovituksen kaikista koko maailman synneistä. Sen jälkeen ylipappi meni polttouhrialttarin ääreen, siveli oman syntiuhrisonninsa ja Israelin syntiuhripukin verta alttarin sarviin, ja pirskotti sormellaan 7 kertaa verta alttarin päälle puhdistaakseen ja pyhittääkseen sen Israelin poikien saastaisuuksista. Alttari oli sitten tämän kautta kaikkein pyhimpään vieden uhrin pyhittämä ja voi toimia uhraamisen paikkana. Samoin Jeesus pyhittää meidän Jumalan palveluksemme kasteen pesulla, ristin sanalla ja kärsimyksensä muistolla. Ylipappi laski molemmat kätensä Asaselille arvotun elävän pukin päälle, tunnusti siinä Israelin pahat teot ja kaikki heidän rikkomuksensa, olivatpa heidän syntinsä mitä tahansa, ja pani ne pukin pään päälle. Ja syntipukki lähetettiin sitä varten varatun miehen, eli kirjaimellisesti oikea-aikaisen miehen kautta pois pyhästä leiristä erämaahan, ja se kantoi niskassaan kaikki heidän pahat tekonsa, pois leikattuun eli hävitettyyn, tuhottuun maahan, kuollakseen siellä kansan syntien painon alla. Ja kaikki tämä sitten täyttyi ajan täytyttyä oikea-aikaisen miehen, papillista sukua olevan Johannes Kastajan kautta, kun hän kasteessa laski maailman synnin Jumalan karitsan päälle. Siis Jeesus on se syntiuhripukki, Johannes on se oikea-aikainen mies, ja Jeesus sieltä kasteelta, siinä kun Johannes oli laskenut maailman synnit hänen päälleen, kantoi ne mukanaan sitten erämaahan, missä perkele häntä kiusasi. Ihan niin kuin tässäkin syntiuhripukki meni sinne Asaselin luo erämaahan. Ja lopulta Jeesus kantoi syntimeen ristille asti, missä hän sitten voitti perkeleen ja sovitti maailman synnin. Syntiuhrisonnin ja syntiuhripukin rasva poltettiin alttarilla, mutta ruumiit poltettiin leirin ulkopuolella, niin kuin kaikissa ylipapin tai kansan puolesta uhrattavissa syntiuhreissa. Ylipappi vei pellava vaatteensa ilmestysmajaan, peseytyi vedessä, vaihtoi omat papilliset vaatteensa takaisin päälleen ja uhrasi polttouhrit itsensä ja kansan puolesta. Samoin syntiuhripukin erämaahan vienyt mies ja syntiuhrit leirin ulkopuolella polttanut mies pesivät vaatteensa ja ruumiinsa ennen kuin tulivat leiriin. Suuri sovituspäivä, jota olemme tässä nyt käsitelleet, oli ainoa vanhan testamentin pakollinen paastopäivä, jolloin kaikkien israelilaisten piti paastata katumuksen merkiksi. Ja myös meillä luterilaisilla paasto liittyy Kristuksen syntymiseen ristin alle ja sitten ristin ja ylösnousemuksen pääsiäiseen. Siis juuri näihin samoihin sovituksen, katumuksen teemoihin, joita suurena sovituspäivänä oli. Syntiuhreilla oli myös kiinteä roolinsa Israelin kirkkovuodessa. Suuren sovituspäivän uhrien lisäksi uhrattiin seuraavat kiinteät syntiuhrit polttouhrien lisäksi. Jokaisena uuden kuun päivänä uhrattiin pukki syntiuhriksi. Jokaisen juhlan jokaisena päivänä uhrattiin pukki syntiuhriksi, eli
happamattoman leivän juhlan 7. päivänä ensimmäisessä kuussa, viikkojuhlana eli helluntaina 3. kuussa, juhlakuukauden ensimmäisenä päivänä, joka oli siis 7. kuukauden ensimmäinen päivä, nykyinen Rosh Hashanah eli juutalainen uusi vuosi. Sitten suurena sovituspäivänä Lehtimäen juhlan 7. päivänä ja vielä Lehtimäen juhlan jälkeisenä 8. päivänä. Eli tämä osoittaa, että Israelilla oli jatkuva tarve syntien anteeksi saamiselle ja silti nämä uhrit ei ikään kuin saanut sitä työtään vietyä loppuun. Ja niinpä hebrealaiskirja sitten selittää. Sillä koska laissa on vain tulevan hyvän varjo, ei itse asiain olemusta, ei se koskaan voi samoilla jokavuotisilla uhreilla, joita he alin omaa kantavat esiin, tehdä niiden tuojia täydellisiksi. Sillä eikö muutoin olisi lakattu niitä uhraamasta, koska näillä, jotka Jumalan palvelustaan toimittavat, kerran puhdistettuina ei enää olisi ollut mitään tuntoa synneistä. Mutta niissä on jokavuotinen muistutus synneistä. Sillä mahdotonta on, että härkäin ja kauristen veri voi ottaa pois syntejä. Ja tämän tahdon perusteella me olemme pyhitetyt Jeesuksen Kristuksen ruumiin uhrilla kerta kaikkiaan. Sillä hän on yhdellä ainoalla uhrilla ainiaaksi tehnyt täydellisiksi ne, jotka pyhitetään. Ja sen takia kirkossa seurakunnassa ei enää uhrata mitään sovitusuhria missään mielessä, koska Jeesuksen sovitusuhri on täydellinen. Ainoastaan hän on käskenyt meidän julistaa tätä sovitusuhria, jakaa sitä sanassa, kasteessa, synninpäästössä, ehtoollisessa. Mutta uhri on täydellinen ja siksi uhreja ei myöskään enää uhrata, siis veriuhreja, sovitusuhreja, syntiuhreja. Viimeisenä katsomme vikauhreja. Vikauhrit ovat syntiuhrin erityismuoto. Ero vikauhrissa on se, ero vikauhrista ja siis verrattuna sovitusuhriin on se, että uhraja joutui hyvittämään jotain, mitä oli vääryydellä vienyt Herran pyhistä lahjoista tai lähimmäiseltään. Tässä suhteessa se liittyisi Uudessa testamentissa parannuksen soveliaisiin hedelmiin. Esimerkiksi Sakkeus, joka lupasi korvata sen, mitä hän vääryydellä on muilta vienyt, tai anteeksi antaminen lähimmäisille ja riitojen sopiminen ennen Jumalan palvelusta, jotta mekin sitten voimme vastaavasti elää Jumalan edessä anteeksi antamuksessa ja tuoda hänelle kiitoksemme. Vikauhri on hebreaksi velka tai syyllisyys, asham. Ja nyt sitten Jesajan kirjassa sanotaan Herrasta Jeesuksesta, jos sinä panet hänen sielunsa, ja me muistamme, että sielu Vanhan testamentin mukaan on veressä, vikauhriksi saa hän nähdä jälkeläisiä ja elää kauan, ja Herran tahto tapahtuu hänen kauttansa. Eli Jeesuksen sielu, siis elämä, joka hänen veressään, on todellinen vikauhri, joka on poistanut meidän velkamme ja syyllisyytemme Jumalan edessä, ja hän sitten myöskin vetää meitä parannukseen, tuottamaan parannuksen soveliaita hedelmiä. Kun tavallisen kansan syntiuhrieläin oli naaras, vuohi tai lammas, niin vikauhrissa se oli arvokkaampi pässi, eli uroslammas. Ja vikauhrin joutui uhraamaan, jos oli anastanut jotain Herran pyhistä lahjoista. Uhraja joutui korvaamaan papille, eli pyhäkölle, lahjan arvon ja lisäämään siihen viidenneksen. Tai jos oli rikkonut tietämättään jotain Herran käskyä vastaan ja tehnyt jotain sellaista, mitä ei saa tehdä. Silloin pappi arvioi, minkä arvoisen pässin uhrajan oli tuotava. Tai jos ihminen petkutti lähimmäistään, esimerkiksi kieltämällä saaneensa tältä jotain, mitä toinen oli uskonut hänen haltuunsa. Tai ottamalla toisen omaisuutta väkisin. Tai varastamalla. Tai kieltäytymällä antamasta löytämäänsä tavaraa takaisin oikealle omistajalle ja vannomalla siitä väärän valan. Silloin uhrajan oli
korvattava tavara täyteen määrään asti ja lisättävä siihen viidennes sen arvosta. Eli tarvitsemme Jumalan edessä Kristuksen veren, joka on ainoa vikauhri, hyvitys ja korvaus Jumalan edessä. Samalla kuitenkin oikeaan parannukseen kuuluu, että jos mahdollista, aiheutettu vahinko pyritään korvaamaan ihmisille, jotka ovat siitä kärsineet. Ja tämän meille vikauhri opettaa. Ja senpä tähden rukoilen sinulle ja itselleni sitä, että me aina eläisimme Jeesuksen täydellisestä uhrista ja ahkeroisimme myöskin parannusta, sillä hänen kauttaan meillä on pääsy isän armoon, meillä on lupaus pyhästä hengestä, osallisuus syntien anteeksiantamuksesta, pyhästä yhteisestä seurakunnasta ja iankaikkisesta elämästä. Herra kanssasi.